Hei, mä mennäänkö tähän kauhutaloon? Oho, se Mikko pinki. Se leffa oli ihan paras. Noin ne söi pojat. Niin, mekin uskalletaan mennä. Joo, mennään ja näytetään niille. Mennään. Joo. Mitä tää kirja on? Tuossa joku pyramiidi. Nää, se haisee hyvältä, mutta jos on... Mikä toi on? Se on nukke. Joo. Se kuuluu tähän tää luontojen tekoverta. Niin. Sitä kyllä myydään. Niin. Tää on ihan hauskaa. Nää. Joo. Hei, missä sun kukkapinni on muuten? Se taisi jäädä ylös. No mehän käsi ota sen. Okei, mä menen pihalle ottaa. Joo. Mä otan täällä sitten. Joo. Kai mä otan vielä hetken. Puolen tunnin kuluttu. Pitää kyllä mennä katsoa, että missä se on. Mitä? Oi, miksi mä sepän?